mitä asiaa? Tulin kysymään vaan, mikä nyt on homma? Mikä takia sä seuraat meitä? Mä tulin kysymään, että mennään vähän kalaampiin. Onks sulla lupa? Oh. Näytäpä se kalalupa tänne. Ei vittu. Näytäpä. Mulla mitään lupia on. Kyllä mä en nyt kalaa saan omista. En mä niitä itse oo kalastanut. Eiks sulla myyntilupaa sitä kalaa varten? Ei vittu. Et siihen nyt mitään lupia tarvii. Totta kai siihen luvan tarvii. Sä pitää olla kalastuslupa, jos sä kalastat, ja myyntilupa, jos sä myyt. No mistä mä sitten saan myyntilupa? Minulta. Sä en ihan varma. Näytänkö mä, että mä en oo varma? Mitä sä koetat sanoa? Häh? Tää on nyt vähän musta kiinni, että annanko mä sulle sakon tästä vai? No haluatko sä tän luvan vai et? No paljonko se sitten maksaa? No siis tässä on kuukausittainen maksu tai sitten kertamaksuna. Paljon se kertamaksu sitten on? 450. Ja mulla on semmosia rahoja. Sä koetat kuule juksuttaa mua nyt.